Hei, voisinko saada apua, kiitos. Hei, totta kai, miten voin auttaa? Tarvitsisin kissalleni uuden antipunkkilääkkeen. Ymmärrän. Minkä niminen kissasi on? Kissa on nimeltään Misu. Kuinka vanha Misu on? Misu on 3-vuotias. Hyvä. Onko Misu terve tällä hetkellä? Kyllä, hän voi hyvin. Ei ongelmia. Loistavaa. Onko Misulla ollut aiemmin kirppuja? Valitettavasti oli vähän viime keväänä. Oletteko käyttäneet jotain lääkettä ennen? Kyllä, ostin täältä edellisen kerran. Muistatko lääkkeen nimen? Olisiko se ollut Frontline? Frontline sopii useille kissoille hyvin. Halusitko saman lääkkeen nyt? Kyllä, haluaisin saman. Onko teillä varastossa? Kyllä, meillä on Frontlinea hyllyssä. Montako pipettiä tarvitset? Voinko saada paketin, jossa on 3 pipettiä? Totta kai, 3 pipetin pakkaus maksaa 25 €. Se sopii hyvin, kiitos. Voinko maksaa kortilla? Kyllä, maksaminen kortilla onnistuu. Tarvitsetko ohjeita lääkkeen käyttöön? Olisi hyvä kuulla vielä ohjeet. Levitä pipetin sisältö kissan niskaan karvojen alle. Vältä, että Misu nuolee lääkettä. Ymmärretty, kiitos neuvosta. Lääke vaikuttaa noin 4 viikon ajan. Hyvä tietää, milloin sä voin antaa uuden annoksen. Uusi annos annetaan 4 viikon kuluttua. Kiitos paljon avusta. Ole hyvä, toivottavasti Misu pysyy terveenä. Mukavaa päivän jatkoa teille. Samoin sinulle ja Misulle. Katso Anna, löysin jotain taskusta pesun jälkeen. Mitä löysit, Mikko? Tämä on älykello, se oli housujeni taskussa. Voi ei, oliko se pesukoneessa? Kyllä, se pyöri pesukoneessa koko ohjelman ajan. Onko se vielä kunnossa? En tiedä, näyttö toimii, ainakin nyt. Onpa hyvä, ettei se mennyt rikki kokonaan. Niinpä, pelkäsin, että vesi pilaisi sen. Oletko kokeillut, toimivatko napit? Painan tästä, kyllä, ainakin yksi nappi toimii. Muistatko, milloin viimeksi käytit kelloa? Luulisin, että eilen lenkillä. Sinun täytyy olla varovaisempi jatkossa. Olet oikeassa, unohdan usein tyhjentää taskut. Minäkin löysin joskus lantteja pesukoneesta. Niin käy helposti, taskut unohtuvat nopeasti. Voitko liittää kellon vielä puhelimeesi? Kokeilen kohta, toivottavasti yhteys toimii. Kannattaako älykello kuivata vielä paremmin? Ehkä laitan sen riisin joukkoon varmuuden vuoksi. Hyvä idea, se auttaa imemään kosteutta. Onko sinulle koskaan käynyt näin pesussa? Kyllä, löysin kerran muistitikun pyykistäni. Se teki vähän temppuja, mutta toimi lopulta. Onneksi laitteet ovat nykyään vähän kestävämpiä. Niinpä, mutta pitää silti olla tarkkana. Jaan tämän tarinan ystävälle, hän nauraa varmasti. Varmasti, tämä on aika hauska sattumus. Kiitos, että muistutit taskuistani, opin tästä. Ole hyvä, nyt laitan nämä pyykit kuivumaan. Hyvä idea, minä nostan kelloni riisipussiin. Toivotaan, että se toimii aamulla. Hei Matti, tiedätkö mikä tämä laturi on? Näytetäänpä. Se on todella outo laturi. Yritin liittää sen puhelimeeni, ei toiminut. Kokeilitko myös tablettia? Joo, mutta eipä sopinut siihenkään. Ehkä se on vanhan laitteen laturi. Voisiko olla Nokian puhelimeen?
En usko, Nokian laturit ovat leveämpiä. En edes tunnista tätä pistoketta. Tässä päässä on hassu pyöreä muoto. Ehkä tämä on kameran laturi. Totta, meillä oli vanha Canon-kamera. Voisin kokeilla sitä kameraan. Mutta missä se kamera nyt on? Mä Luulen, että se on makuuhuoneen laatikossa. Voisitko hakea sen? Toki, mutta katsotaan vielä hetki laturia. En löydä mitään tuotemerkkiä tästä. On ehkä tuotu ulkomailta. Saimme tämän Kaijan perheeltä Turusta. Heillä on paljon elektroniikkaa. Ehkä on parempi kysyä Kaijalta. Voisin lähettää hänelle kuvan tästä laturista. Hyvä idea. Hän ehkä tunnistaa sen heti. Tämä meidän johtolaatikko on kyllä täysi. Niin on. Liikaa johtoja ja latureita. Pitäisi järjestellä ne kunnolla joku päivä. Tää laturi näyttää ihan ufolta. Niin näyttää. Kaikki laturit ovat erilaisia. Olisi helpompaa, jos kaikilla olisi sama laturi. Se olisi niin kätevää, varsinkin matkalla. No, laitetaanko tämä laturi takaisin laatikkoon? Joo, laitetaan ja kysytään Kaijalta myöhemmin. Katso Mikko, tässä on vielä yksi ostoskassi. Voi ei, se jäi tänne autoon. Milloin kävit kaupassa viimeksi? Ehkä 3 päivää sitten. Apua! Mitä olet ostanut tähän kassiin? En muista tarkalleen, ehkä leipää ja maitoa. Toivottavasti siellä ei ole mitään pilaantunutta. Katsotaanpa yhdessä, mitä siellä on. Minä avaan kassin nyt. Täällä on kananmunia ja jogurttia. Hups, jogurtti ei taida olla enää hyvä. Taidetaan joutua heittämään se pois. Mutta leipä näyttää ihan hyvältä vielä. Onneksi ei mitään lihaa tai kalaa. Hyvä, ettei ollut jäätelöä. Se olisi sulanut. Olen vähän hajamielinen joskus. Ei se mitään, Mikko. Kaikille käy näin joskus. Kiitos Anna, olet ymmärtäväinen. Ensi kerralla tarkistetaan auton takakontti heti. Niin tehdään, otetaan tavaksi. Mitä teemme tälle leivälle? Voimme tehdä siitä voileipiä iltapalaksi. Se kuulostaa hyvältä. Tarvitsemme voita ja juustoa. Keittiössä on vielä juustoa jäljellä. Hyvä, käyn pian keittiössä viemässä nämä. Entä kananmunat, ovatkohan ne vielä hyviä? Voimme testata ne kulhossa vedellä. Hyvä idea, Anna, olet kekseliäs. Kiitos. Toivottavasti seuraava ostosreissu on helpompi. Lupaan muistaa ostokset tulevaisuudessa. Minäkin voin muistuttaa sinua tarvittaessa. Naurattaa vähän tämä tilanne, eikö vain? Kyllä, elämä on täynnä pieniä yllätyksiä. Hei Anna, oletko nähnyt avaimiani? Hei Mika, en muista nähneeni niitä. Laitoin ne eilen sohvapöydälle. Siivosin tänään olohuonetta. Ehkä siirsin ne vahingossa. Missä kaikkialla siivosit? Pyyhin pöydät ja imuroin maton. Katsoitko myös sohvan alle? Kyllä, nostin sohvatyynyt ja imuroin ne. Voisivatko avaimet olla kirjahyllyllä? En muista laittaneeni mitään hyllylle. Mutta järjestin lehdet pöydältä. Onko lehtien alla mitään nyt? Tarkistin jo, ei siellä ollut mitään. Voisiko ne olla kukkaruukun takana? Siirsin kukkaruukkua, mutta en nähnyt avaimia. Tämä on kyllä outoa. Tarvitsen avaimet töihin aamulla. Älä huoli, löydämme ne varmasti. Katsotaan vielä nojatuolin ympärille. Hyvä idea, autatko minua etsimään sieltä?
Totta kai, katson maton alta. Täällä ei näy mitään. Hei, onko tää sun lompakkosi? Kyllä, olin jo etsimässä sitäkin. Mutta missä ihmeessä ne avaimet ovat? Voivatko ne olla keittiössä? Vein roskat tänään, ehkä unohdin ne sinne. Katsotaan ensin vielä olohuone kunnolla. Ehkä löydämme ne yhdessä pian. Kiitos kun autat, Anna. Ole hyvä, Mika, yhdessä löydämme kaiken. Hyvää huomenta, Matti. Huomenta, Elina. Kello soi taas aikaisin. Niin, en muistanut laittaa sitä pois päältä. On lauantai, emme tarvitse herätystä. Olen niin tottunut arkeen, että unohdin. Kuinka monta kertaa kello soi? Se soi ainakin 3 kertaa jo. Anteeksi, että herätin sinut. Ei se mitään, olen silti väsynyt. Olitko valveilla vai nukkuitko syvästi? Minä nukuin syvästi, näin unta Helsingistä. Oi, kuulostaa mukavalta. Mistä uneksit? Kävelin rannalla ystävien kanssa. Se kuulostaa rauhalliselta unelta. Oli, mutta kello keskeytti. Onko sinun vaikea muistaa viikonloppuja? Kyllä, työviikko on aina niin kiireinen. Ajattelen usein työasioita aamulla. Voimme unohtaa työt nyt. On viikonloppu. Olet oikeassa, voimme olla rauhassa. Aamiaiselle ei tarvitse kiirehtiä. Haluatko juoda kahvia vai teetä ensin? Kahvia, kiitos. Tarvitsen energiaa. Tuon kahvin sänkyyn, jos haluat. Se olisi ihanaa, Elina. Herätyskello pitää muuttaa viikonloppuisin. Niin pitää, muuten se soi aina liikaa. Voimme laittaa kellon pois yöpöydältä. Hyvä idea. Kokeillaan ensi viikonloppuna. Nyt voimme nauttia hitaasta aamusta. Olet parasta seuraa tähän aamuun. Kiitos, Matti, sinä myös. Hyvää lauantaita meille. Katso, Anna, löysin tämän vanhan laatikon ullakolta. Se näyttää todella vanhalta. Kenen se on ollut? En tiedä, ehkä se kuului isoisälleni. Onko siinä lukko? Voiko sen avata? Ei ole lukkoa, se on vain tiukasti kiinni. Oletko koskaan nähnyt tätä ennen? En ole, ehkä se on ollut piilossa pitkään. Miltä se tuntuu kädessä? Onko se painava? On kyllä, se on yllättävän painava kokoon nähden. Ehkä siellä on jotakin arvokasta sisällä. Niin minäkin ajattelin, mutta en uskalla avata. Miksi et uskalla? Mitä jos siellä on jotakin tärkeää? Ehkä pelkään, että rikon jotain vanhaa. Ymmärrän. Historia on joskus arvoituksellista. Laatikko näyttää olevansa puuta. Onko siinä kaiverruksia? Kyllä, täällä on joitain nimiä, ehkä Ville tai Vilho. Voisiko se olla lahja jostain juhlapäivästä? Ehkä, tai muisto matkalta, koska tässä lukee Tampere. Tampere. Ehkä joku on tuonut sen sieltä. Isoäiti asui siellä nuorena. Olisiko hyvä kysyä äidiltä lisää tästä? Hyvä ajatus. Hän ehkä tietää tämän tarinan. Haluaisin todella tietää, mitä sisällä on. Laatikon salaisuus kiehtoo minua. Minuakin kiinnostaa. Voisiko siellä olla valokuvia? Tai vanhoja kirjeitä, ne olisivat ihania löytöjä. Jospa avaamme sen yhdessä joskus. Se olisi mukavaa. Tehdään se illemmalla. Voimme ottaa kupin teetä ja katsoa sisältöä rauhassa. Sopii hyvin. On aina mukavaa tutkia vanhoja esineitä. Niin on. Ne kertovat meille menneistä ajoista.
Olet oikeassa. Vanhoilla esineillä on oma tarinansa. Odotan innolla, mitä me löydämme laatikosta. Joni, unohdit taas kestokassin kotiin. Voi ei, olen niin huonomuistinen joskus. Tämä on jo 3. kerta tällä viikolla. Anteeksi, Minna, yritän aina muistaa sen. Onneksi minä otin oman kassini mukaan. Hyvä, että edes sinä muistat. Voinko tänään käyttää sinun kassia? Saat käyttää sitä, mutta ensi kerralla muista oma. Yritän laittaa oman kassin oven viereen. Se on hyvä idea. Näet sen, kun lähdet kaupalle. Niin, olen vain aina kiireessä. Kiire ei ole syy unohtaa ympäristöasioita. Olet oikeassa, Minna. Muovikassi maksaa taas ylimääräistä. En halua ostaa uutta kassia joka kerta. Se ei ole ekologista eikä taloudellista. Muistatko, kun Oulussa oli iso kampanja kasseille? Joo, siellä kaikki kantoivat värikkäitä kestokasseja. Oli hauska nähdä niin monia erilaisia kasseja. Ehkä voisin ostaa jonkin kivan, jotta muistaisin sen paremmin. Hyvä idea. Valitse vaikka joku hauska kuvio. Entä eläinkuosi? Pidän kissoista. Se sopii sinulle. Näetkö täällä eläinkuosisia? Tuolla näyttää olevan kassiteline. Mennään katsomaan yhdessä ennen kuin aloitamme ostokset. Kiitos, Minna. Olet aina niin järjestelmällinen. Jonkun täytyy pitää järjestys. Lupaan opetella muistamaan kassin jatkossa. Se helpottaa ostoksia meille molemmille. Niin, ja se säästää luonnon lisäksi myös rahaa. Juuri niin. Oletko valmis ostoksille nyt? Olen valmis. Mennään yhdessä hyllyille. Mikko, oletko koskaan lukenut tämän laitteen ohjetta? En, Anna. Luulin, että osaan käyttää sitä ilman ohjetta. Minäkään en ole lukenut. Aina vaan painoin tätä nappia. Niin minäkin. Toimiihan se, mutta ei ehkä oikein. Katso, täällä lukee, että ensin pitää lisätä vettä. Vettä. Olen aina laittanut leivät suoraan sisään. En minäkään ole koskaan käyttänyt vettä. Ehkä siksi leivistä tuli aina niin kuivia. Täällä sanotaan myös, että voi käyttää höyryä. Ahaa, siksi tässä takana on pieni säiliö. Olemme siis käyttäneet tätä leivänpahdinta ihan väärin. Tämä on oikeasti höyrytysleivänpahdin, ei tavallinen. Tuo selittää paljon, ei ihme, että maku oli outo. Tässä on myös eri ohjelmia, kuten rapea ja pehmeä. Aina käytin vain sitä yhtä nappia keskellä. Minä myös, mutta täällä suositetaan eri ohjelmia eri leiville. Haluatko kokeilla tehdä leipää nyt ohjeen mukaan? Joo, kokeillaan. Minä kaadan vettä säiliöön. Hyvä, minä valitsen ohjelman rapea. Laitoin 2 siivua ruisleipää tähän. Nyt painan käynnistysnappia. Toimiiko? Nyt kuuluu höyryn ääni, hauskaa. Leipä tuoksuu paljon paremmalta nyt. Niin, näyttää paremmalta kuin ennen. Se taitaa olla vihdoin valmis. Ota leivät pois. Otetaan, vau, ne ovat ihan pehmeitä ja rapeita. Maistan. Tämä on kyllä paljon parempaa. Täytyy myöntää, ohje auttaa. Anteeksi, etten lukenut aiemmin. Ei haittaa, minäkään en lukenut. Nytpähän osaamme. Kiitos Anna, kun toit esiin ohjekirjan. Kiitos Mikko, kun kokeilit kanssani. Opimme yhdessä. Nyt tiedämme, miten laite oikeasti toimii. Kyllä, aina kannattaa tarkistaa ohjeet. Voi ei,
tämä verho on taas irronnut oikealta puolelta. Niinpä huomasin sen aamulla, se tippuu usein. Mikähän siinä on vikana? Tanko on ihan suora. Ehkä kiinnike on löystynyt, katsonpa lähemmäs. Kiitos Pekka, en itse yletä kunnolla ylös. Ei se mitään, Eevi. Tässä olohuoneessa on korkea katto. Pidän tästä verhosta, mutta se on aina pulassa. Onhan se kyllä kaunis. Sopii hyvin huoneeseen. Ostin sen Jyväskylän torilta viime kesänä. Se oli hyvä löytö. Väri on rauhallinen. Vihreä verho tuo tänne rauhaa ja valoa. Yritän kiinnittää verhotangon tiukemmin. Tarvitsetko ruuvimeisseliä tai vasaraa? Ruuvimeisseli voisi auttaa, kiitos. Minä käyn hakemassa sen keittiön laatikosta. Tässä, ole hyvä. Onko sinulla kaikki muu? Kiitos, tämä riittää. Katson kiinnitystä ensin. Ole varovainen, ettet kolauta päätäsi. Älä huoli, olen varovainen. Kuinka se näyttää? Onko se ihan kunnossa? Kiinnike on vähän löysällä. Kiristän sitä. Ehkä pitäisi vaihtaa suuremmat ruuvit. Voisiko se auttaa? En tiedä mitä tehdä muuten. Kokeillaan ensin kiristää kunnolla. Hyvä idea. Toivottavasti tämä toimii nyt. Noin, nyt kiinnitin sen. Voitko nostaa verhon? Totta kai. Nostan sen varovasti paikoilleen. No niin, onnistuiko? Näyttääkö se hyvältä? Tosi hyvältä. Nyt se pysyy paremmin kiinni. Toivotaan, ettei se enää putoa. Jos putoaa, korjataan taas yhdessä. Kiitos avusta, Pekka. Olet taitava. Kiitos, Eevi. On mukava auttaa sinua.